on aloittanut kesän treenit. Vedettiin viikko ensin kisakaalassa, nyt siirrytty Helsinkiin Urehalliin. Miten on päävalmentajan mielestä ensimmäinen viikko Susi Leisin kanssa mennyt? No, kisakalliossa saatiin homma loistavasti käyntiin, että tehtiin valmiuksia niin harjoitella tässä näin kesäaikana. Ja, paljon ehdittiin tekemään muutakin korista. Oltiin pääkopahommien kanssa ja tekemisessä ja jonkun verran ryhmäytymässä ja tutustua toisimme uudelleen. Ja tehdä valmiuksia silleen, että päästään niin painaa kaasupohjaa aika nopeasti. Ja tässä näin tällä viikolla sit nostetaan tempoa jo ihan reilusti. Niin, ja tämä parin viikon leirissä ennen ensimmäistä peliä, niin mihin asioihin kiinnitään huomioita treeneissä, että ollaan valmiina, kun Tšekissä pallo nousee ilmaan noin viikon kuluttua? No, valmiina ei varmasti tulla olemaan, että tällaisella niin kuin harjoittelumäärällä, niin, tai siihen, että pelaajilta jos kysyttäisiin, niin he on varmaan valmiina, ja he on, mutta valmentajilta kysytään, niin ei missään nimessä olla valmiita. Mutta kyllä, niin kyllä se, että mitä halutaan nähdä niin kuin ihan alusta saakka, niin halutaan nähdä siihen, että me nostetaan niin kuin meidän pelaamisen tempoa ja intensiteettiä niin kuin entistä paremmalle tasolle, mitä ollaan tähän mennessä tehty tuossa. Niin tähän mennessä harjoittelussa pelaajat on vastannut haasteeseen loistavasti. Me heitetään nyt tässä näin ennen sitä ensi viikon matseja ja kapuloita rattaisiin coachien kanssa niin paljon kuin mahdollista ja katsotaan, että mikä se responssi on sitten. Ja mitä valmennusjohto ja muut haluaa näistä kolmesta peli-ikkunasta, Tšekkiä, Ranskaa ja Saksaa vastaan, mitkä ne on, missä halutaan kehittyä, mitä etsitään näistä otteluista? No varmaan isossa kuvassa niin kuin asia on se, että nämä halutaan luoda pohjaa siihen, että meidän se päätavoite on niin kuin esiintyä mahdollisimman hyvin EM-kisakarsintaikkunoissa tuossa niin marraskuussa kuin helmikuussa. Ja sen, että näistä niin kuin me ollaan rakennettu meidän ohjelma niin ja nämä harjoitustapahtumat ja matkustamiset ja muuta, että niin kuin me ollaan valmistautumassa niihin karsintoihin. Ja se on se meidän iso maali. Sitten varmasti niin kuin muut maalit, mitä siinä on, niin yksittäisten pelaajien onnistumisia. Tässä on pelaajia, jotka niin kuin, ei ole naisten maaotteluja pelannut niin kuin, jonkunlaiseen pätkään, niin saadaan niin kuin, pelaajia niin kuin, henkilökohtaisesti onnistumaan ja sitten löytää niin kuin, kimppapelaaminen siihen, että tämä luonnistus, tämä yhteispelaaminen jopa niin kuin, hieman niin kuin, uudempien ja ei niin tuttujen pelaajien välillä siellä.